Mercedes-Benz. Trucks you can trust. Syntynyt on kulkemaan, näitä teitä ajamaan. Läpi myrskyn uusia mukoittaa on kultainen tikari, ammattina sankari. Ja matka jatkuu. Tervetuloa järjestyksessään 49. ammattina sankarijakson pariin. Iisalmessa tikkutaksia menestyksekkäästi jo 13 vuotta ajaa Harri. Eli nimi on Harri Eskelinen ja 36 vuotta. Puita on ajanut nyt reilun 12 vuotta ja siitä sen 6 vuotta syksyllä tässä velikset kauppisille. Kotona on vaimo ja 4 lasta. Harrastuksia höntsäporukassa jääkiekko ja jalkapallo. Ajetaan velipojan kanssa tätä aattoa kahdestaan ja viikot ajetaan, että viikonloppuna ei juurikaan tarvinnut käydä. Että vuoroviikon ilta ja aamuvuoro. Tuurinvaihto meillä on yleensä aamu 2 ja 4 välillä, miten nyt sattuu menemään. Ja siitä kello ympärys noin. Ja tuuri vaihtuu. Noin kello on nyt 2 iltapäivällä, just vaihdettiin tuuri tuossa. Ja otetaan tuosta Sulukavalta niin koivukuitia tuohon Kiuruen asemalle. Ja sen jälkeen otetaan sitten tuolta Rytkynkylältä Kiurueelta niin tukki ja Anaikalle ja sen jälkeen varmaan ajetaan samanlainen lenkki uudestaan. Katsotaan missä välin käydään sitten jotain syömässä, mutta semmonen olisi tämän päivän suunnitelma. Tämä on aika tämmönen peruspäivä, että pyritään tietysti aina viemään tuosta kun lähdetään, niin aina vähän mennessä tuonne Kiuruveelle päin jos mahdollista. Ja samoin sitten tuurinvaihtokyllekin niin kokeillaan aina järjestää tuohon Soinlahteen Anaikalle, että ei tarvi henkilöautolla ajaa niin paljon hupia. Tämmönen on aika normi, että käydään Kiuruun vielä muutama kuorma ajamassa ja sitten takaisin. TTS tekee erittäin tärkeää työtä kouluttaessaan uusia sankareita raskaan liikenteen tarpeisiin parhaiden ammattilaisten johdolla. Yksi näistä on Virtasen Jussi. Itse olen noin parikymmentä vuotta ollut työelämässä ja siitä karkeasti ottaen puolet toiminut kuljettajana ja toisen puolen sitten näissä koulutustehtävissä. Kiinnostus tähän tämmöiseen kuljetusalaan tai tällaisiin ammatteihin varmastikin menee sinne itse asiassa armeijaan, jossa mä toimin silloin yhdistelmäajoneuvon kuljettajana. Ja siitä oli sitten siviilimaailmaan paluun jälkeen aika lailla luonteva siirtyminen tuonne linja-auton ohjauspyörän taakse. Ja sitten koko ajan oikeastaan olen kehittänyt ja kouluttanut itseäni, eli hankkinut tarvittavia pätevyyksiä, että pystyn sitten esimerkiksi kouluttajana toimimaan tällaisessa ammatissa ja myöskin tämmöisessä ammatillisessa oppilaitoksessa. Tämä henkilöliikenne on hyvä työllistäjä, eli yli 90% meidän opiskelijoista menee suoraan työelämään täältä. Toki koulutuksia ja työssä oppimisen kautta, mutta kuitenkin useimmille se työpaikka löytyy aika helposti. Opetus tällaisessa ympäristössä on hyvin ihmisläheistä työtä. Ja samaten tietysti oikeastaan myöskin tämä tavoiteammatti on semmoinen, se on ensisijaisesti palveluammatti ja siinä täytyy tulla erilaisten ihmisten kanssa toimeen. Eli tätä ajattelumallia välitetään täällä tietysti koko tässä koulutuksessa jo meidän opiskelijoille. Omalta osaltani mä niin kuin omassa työssä koen nimenomaan vahvuudeksi ja tämmöiseksi positiiviseksi asiaksi sen, että tässä ollaan ihmisten kanssa tekemisissä. Et oikeastaan tietysti vastapainoksi joskus vapaa-aikana on ihan hyvä sitten vetäytyä omiin oloihin. Et koko ajan tässä ihmishulinassa saa kuitenkin työn puolesta olla. Vähäläyhtiöiden autot ovat liikenteessä lähestulkoon aina. Rautainen kokemus ja taito ovat A ja Ö näin tärkeässä työssä.
Terve. Terve. Mitäs sinä? Mitäs? Reissun päälle. Niin. Tauko lusuittunne. Tauko lusuittunne. Pitäis lähteä sitten Ineksille. Jaa. Mikä siinä on kuplettiin juoni? Tässä on palautus. Siellä on palautussullakoita. Siihen ensimmäisen halli. Joo. Joo. No mitäs siinä sitten? Ei tässä on rullakot, tässä on vaan laitettu. Joo. Perävaunun verran melkein. No niin, no. Otakos mä sieltä täyteen sitten? Joo, ota sieltä kuorma sitten päälle. Lähetään. Paljon meneen. Siellä on? Joo. Kyllä täys putki tulee. Joo. Täyteen vaan. Saa pinkata. Saa pinkata, joo. Mä lähden sitten ihmettelemään. Eikä sinä mun auta. Niin. Pian lystiä. Niin. Vai kun pääsee kotiin? Niin ja viikonloppu viettoa. Ai ai ai. Se on hyvällä malli. Joo, eli tässä on tää Viinikkalan kappaletavarapuoli ja kaikki tulee tähän näin ja täällä ne lajitellaan ja siitä sitten lähtee illan myötä autoihin. Silleen mukava paikka, hommat on selkeät. Hyvät tilat lastata ja sosiaalitilat hyvät ja hyvät taukopaikat, että saa nukuttua ja kaikki. Tässä on Oulu, Rovaniemi, Kemi, Ylivieska, Jyväskylä. Ja tässä rupeaa toiminta olemaan noin lastaustoimintaa puolen päivän jälkeen ja illalla autot lähtee sitten jatkamaan siitä eteenpäin. Ammattina sankari. Puuautokuskeilta vaaditaan erityistä ammattitaitoa ja itsenäisyyttä. Puiden lastauksessa auton kyytiin ei apuja ole tulossa. Eli siitä otettais koivut kyyttiin. Ei ihan täyttä kuormaa tule. Mutta tuota, otetaan lissee tuosta lähempätä sitten. Ei kun jalat levälle ja vähän pukkia taakse. Sopii ottamaan ne kyyt. Aatoja vähän tulee pystyyn. Ei jalat maa. Kääntymään alas. Kuten pullani. Saahan ne tuo. Ankko väliä vähän pienemmästä. Kyllä mettiin välissä. Sitten ei kun varovasti ensimmäisen painon putkiyttiin. Lippuakki aloitetaan kyyttiin laittamani pohjaa. Tärkeä täällä, että ei jännätä pystyyn tuonne väliin sitten se tympää sitten korjata sähköä ja ilmavikoja, jos sillä puu on pystyssä ja niin työntää vankot taakse. Pohja aina hyvin tehdä, sitten jo pitkälle väriin. Koivu on varma innoittavin puu lastata. Tässä on näitä aina näitä oksantynkiä sun muuta ja aika vänkyrätä. Vänkyrätää puuta. Varmaan tympeimpiä puita. Jussi on oppilaineen lähdössä ajoharjoitukseen. Erittäin tärkeä osa ennen lähtöä on tehdä ajoon lähtötarkastus. No niin, kertokaa sitten vähän, että mitä asioita me nyt katsotaan tästä autosta vielä ennen kuin lähdetään ajamaan? Moottori. Moottori, valot. Mitä moottorista? Öljy. Joo, hihnat, öljyt, muut nesteet. Ja renkaiden ilmapaine. Kyllä. Kyllä. Kaikkia tällaista. Sulla on avain. Avaatko meille ovet? Pistetään ylimääräiset tavarat tuonne sisälle ja katsotaan, jos löydettäisiin hanskat, käsineet sieltä. Ihan ensimmäisenä ajo-opetus startataan sillä, että varmistetaan, että opiskelijoilla on ajokortti mukana ja että he ovat ajokunnossa. Alkoholia me emme täällä siedä ollenkaan, eli meidän oppilaitoksella on ihan selkeä nollaraja tässä suhteessa, niin kuin työpaikoillakin, eli tämä on ihan työelämälähtöinen käytäntö.
Sen jälkeen, kun nämä asiat on varmistettu, tullaan tänne ajoneuvon luokse, tutustutaan siihen, katsotaan, että kaikki on lähtökunnossa, tehdään tekninen tarkastus ja sen jälkeen voidaan aloittaa sitten ajoharjoittelu. Miltä tuntuu? Ok. Selvä. Pidä sitä nyt vertailukohtana. Tää nähdään tästä muutenkin. Ja täältä hei, nyt kannattaa vielä katsoa vähän se kulutuspinta, kiinnitys, kaikki semmoinen, sikäli kun me pystytään tästä. Ettei se ole vaan tommonen puolimäkyn nuijan kopautus. Mitäs täältä löytyy? Hihnat, miltä näyttää? Kuinka paljon se saa joustaa? Vähän. Semmoinen, jos sä sormella painat, niin maksimissaan sen oman sormen paksuus. Se on se määrä. Sitten, mikä se on se toi? Jäähdyttimen nestemää. Eli se näyttää tällä hetkellä hyvältä. Nyt on muistettava, että täällä pikkasen näissä nestesäiliöissä saattaa tämä pinnan taso hämätä, koska tämä auto on vähän niin kuin kallella, keula koholla tässä. Mitäs vielä oli? Sitten meillä on öljyt vielä sieltä, paperia löytyy. Ja miltä näyttää? Hyvältä. Joo, eli sen pitää olla siellä maksimi- ja minimipinnan välissä, ja se näytti olevan aika lailla. Sitten, mitäs tässä moottoritilassa vielä, ennen kuin pistetään kansi kiinni? Niin. Niin, ettei ole mitään semmoista, mikä osuisi silmään, että me nähdään, että jotain repsottaa tai on selkeästi vialla. Ja eikö tämä nyt tällä hetkellä näytäisi aika lailla hyvin olevan kunnossa? Kyllä. Sitten tällä kaikki pois ajaa välistä ja suljetaan kansi. Muista, että et päästä sitä tippumaan, vaan suljet sen. Kimmo on saanut Vantaalla asiat siihen pisteeseen, että matka voi alkaa. Ensimmäisenä kuitenkin tarkastetaan auton kunto. No niin, ei muuta kuin rei lastulle lähtöjä. Elintarvikekuorma Espoosta. Varmaan saadaan täys autokin ihan siitä, että kun kärri perään vaan ja katsoo, että kaikki on kunnossa ja lähtee menemään. Kärri meni kiinni ja valot, että kaikki on kunnossa. Renkaat näyttäis samalla, että ne on kiinni ja ei oo mitään vajaumia. Perässä näyttäis ja kuormakin on kiinni pysynyt ja rullakootaan sillä näyttäisi olevan. Tänähän pitää muistaa, että tuo kylmäkoneessa on ainetta, kun elintarvikkeita ollaan lähdössä. Lasta. No, samalla katsoa, onko pöytä vielä. Näyttäisi olevan kiinni ja kaikki valot ok. Ja samalla tuo kylmäkone tahtoo, että se lähtee käymään. Ja kone lähti käymään ja ei tässä on muuta kuin lähdetään lastaushommiin. Ammattina sankari. Harri lastaa Iisalmessa kuormaa. Nosturin käytössäkin on omia kikkojaan, mitkä oppii vain kokemuksen kautta. Hän kikkosujen nosturin kautta käytännön. Peruskäytön oppii suht äkkiä. Siinä sitten menee aika, kun oppii, että miten se puu pyörii sun muu. Saataanpas tuohon luokkeen. Hyvin pitkä. Aina sitä helpompi on mitä paremman kohdalle, sen tältä pinosta saisi. Joutuisampi, että täältä kun oppii ottamaan oikeilta kohin. Niin. Ei mene sitten tuossa kuormassa niitä ykköspuita sijoitellessa se aika. Mahdollisimman
tasaisia liikkeitä. Tämä just meni yksin kuin sinne. Hankala on tämä koivu. Ei tämä nosturin käytön takia, niin ei kannata kyllä niin pelätä tälle alalle tulevassa. Tämä kyllä on mukia. No vielä laitetaan nuo ketjut tuosta. Ei jää pyörän väliin. Tämä voi pitää kiinni. Meillä paine ilma. Kiristimet vettää sitten nämä ketjut tiukalle. Kirrii koko ajan ajon aikana näitä. Jep, nyt ei kun seuraavaan. Seuraavalle pinolle. Työtehoseuran pihalla on lähdössä bussi Jussin johdolla liikenteeseen. Ensimmäisenä ajovuorossa on mestari Mubarak. Täällä on näköjään vähän muitakin liikkeellä. Kyllä. Eikö se ole hyvä? Tylsähän tää olisi, jos me yksi ollaan. Joo, no niin, olisiko siinä semmonen hetki sitten? Käännytään seuraavasta risteyksestä oikealle. Ja suunnittelu alkaa jo täällä. Vielä juuri näin. Vielä ei ole ehkä se heti, kun sä vilkutat. Tässä on vielä jo. Joo. Voi luulla. Muista seurata myöskin etäisyys tänne oikeaan reunaan. Ja taas, kun sä lähdet kääntämään, niin peräyljyksen varmistus siellä vasemmalla, kun menee se toinen auton pitkä aika. Nyt vasen puoli. Ja. Tuolla tulee taas seuraava risteys. Käännetään sieltäkin oikealle. Ja samat toimenpiteet kuin äsken, eli nyt mietit sen, että missä vaiheessa aloitat vilkuttelut ja muut. Tässähän on näitä pihoja ja muita, että liian aikaisin ei voi siihen lähteä. Ja muutenkin suunnitelma siitä käännöksestä. Mitä kaikkea sun tarvitsee tehdä? No, kaasu pois jo. Tarvii enää kaasua. Ja älä aja suetietä tukkoon, jos ei ole pakko. Ja nyt ei ole pakko, koska meillä on hyvä näkyvyys. Vähäläyhtiöiden Kimmo on nuoresta iästään huolimatta jo kokenut kettu. Joo, mä olen Kimmo, 25-vuotias Jyväskylästä ja kymmenisen vuotta. Tuli tässä hiljatta, tulee kohta Vähäläyhtiössä työntekoa, että ajohommia en ole tehnyt viitisen vuotta tullut suurin piirtein tehtyä, että armeijan jälkeen parikymppisenä ja sitä ennen ajoin kylläkin vähän jakoautoa ja sitten yhdistelmään siinä loppuajasta ennen kuin lähdin armeijan palvelukseen ja sitten alalla ja talonkin on ihan sitä kautta suuntautunut, kun oma isä mukana tuli pyörittyä jonkin verran ja se vähän niinku sitä kautta ja sitä kautta innostun sitten alalle ja sitten samaan taloon töihin ja veli palvelee mulla kanssa samassa talossa hommissa, että vähän sukuvika meillä ja oma isä oli 30 vuotta, että meillä on sukuvika tää autohomma vähän, mutta on kyllä silleen tykännyt hommista, että aina on vähän joka päivä vähän erilainen ja kaikki tulee vähän niinku silleen yllätykset, ei niinku mikä pitää just mielenkiintoista, että aina eri paikkoja ja erilaista tavaraa ja milloin mitäkin ja mistä ja syksyisin tulee sitten metästystä harrastettua jonkin verran, että tai voi sanoa aika paljonkin, että lähinnä hirvihommissa menee mun metästys ja on mulla sitten kotipuolessaan ajokoira, niin sitä tulee sitten isä ja velipojan kanssa käytettyä metällä, että jänishommia. Harri on matkalla hakemaan täydennystä kuormaansa. Auton hallinnassa tarvitaan taitoja, mistä tavan tallaaja voi vain haaveilla. Nyt
meillä tullut tuo risti, mistä taitetaan keula tuonne vasempaan. Ja puut meillä on sitten tuolla oikealla aaralla semmonen 100 metrin päässä. Jospa myös sen verran osattaisiin kuorman kanssa perinut. Kuorman kanssa nämä on aika paljon jääkempiä sitten. Mut suht helppo perinutus on. Olisin monta saastaa vaan. Ja mieluummin vähän aikaisemmin sitten ottaa eteen. On tuolla ojanlaijalla. Ojanlaijalla kallistuneena sitten. Mut kans on kokeiltava vähän tuo kärri saatava sisäkurvi. Itellä ei sitten ole. Se meni jo liian. Itellä loppuu sitten tilaa muuten tuolla ulkokurvissa. Ei oo koivuja. Pumppu päälle. Yleensä näitä kuormaa tehdessä menee se. No, puoli tuntia nyt on hyvin normaali kuorman teko aina. Joskus on huonompia pinoja ja sitten on parempia pinoja. Aika vaihtelua, mutta ollut tukkikorona voi varttiinkin tähän. Kyllä se puoli tuntia on semmonen normaali. Normaali. Suori. Ja olla tippumassa mitään. En kun menoks asematään kohti. Ammattina sankari. Mercedes-Benz. Trucks you can trust.